Ulkosyrjä, sisäsyrjä, tanssi. Aloita kävelyvauhdilla ja keskity, että osut palloon oikealla osalla jalkaasi. Ulkosyrjä tarkoittaa tätä kohtaa jalassa, jolloin kosket palloa tässä asennossa. Siirrä pallo sivulle ja pysäytä se varpaat ylhäällä koskien. Näin. Sen jälkeen toisen jalan ulkosyrjällä ja pysäytät sen varpaat ylhäällä toiselle suunnalle. Tämä nopeutettuna näyttää tältä. Siirrä, koske, siirrä, koske, siirrä, koske, siirrä, koske. Voit liikkua eteenpäin tässä tanssissa tai tehdä paikallisesti. Kun olet harjoitellut tuota tarpeeksi paljon, pystyt toistamaan liikkeen vauhdikkaasti, jolloin pallo kulkee sivulta toiselle ja käytät molempia osia jalastasi.